Suurin osa ihmisistä viettää valtaosan päivästään työpaikalla. Siksi on tärkeää tarjota työntekijöille turvallinen työskentelyympäristö, mutta hätätilanne, kuten äkillinen sydänpysähdys, voi yllättää turvallisessakin työskentelyympäristössä. Äkillisen sydänpysähdyksen sattuessa jokainen sekunti on tärkeä, siksi jokaisella työpaikalla tulisi olla sydäniskuri. Sydäniskurin tulisi tarjota vaihe kerrallaan eteneviä ohjeita ja reaaliaikaista elvytyspalautetta sekä ohjata iskun antamisessa. Zoll-sydäniskurin avulla olet aina valmiina pelastamaan ihmishenkiä.